Näin. Siinäpä on valmiiksi jo suikaloitua tavaraa. Ja nyt minä näytän tämmöisen jutun vielä veitestä. Vaikka tämä veitsi ei ole mikään erityisen älyttömän kallis kokkiveitsi, mutta siitä huolimatta, olipa veitsi minkälainen tahansa, jos sen vaan voi terottaa, niin se pitäisi aina olla terävä. Se on ihan kynnyskysymys aina. Ja tämä veitsi ei ole tarpeeksi terävä vielä, mutta tällä voi kuitenkin toimia. Mutta tällä jo pystyy näyttämään suurin piirtein, että mitenkä veiten kuuluisi leikata. Eli veitellähän ei koskaan murjota, vaan veitellä aina viiletään. Viiltoliikkeeseen perustuu aina. Ja sitten jos veitsi on oikeasti terävä, niin se tässä viilossa se toimii. Eli tämmöinen liha pitäisi mennä veiten omalla painolla aina. Kas näin. Eli nyt kun me ei tarvita sitä painaa tätä veistä, niin silloin lopputulos on aina siisti ja suora ja hyvä jälki. Ilo työskennellä semmoisella veitellä, mikä on sitten terävä. Tämäkään veihti ei ole minun mielestäni ihan vielä semmoinen riittävän terävä. Tämmöisen homma ihan hyvä, kun tämä enempi ei ollut näitä siliputtavia aineita. Mutta tuossa niin kuin pientä osviittaa, että tuommoisella kolmen sormen otteella pitää tuommoinen liha mennä kyllä ihan kevyesti. No niin, sitten palautetaan tämä maustamishomma. Tässä on tätä valmista suikaletta nyt. Tämä näyttää hyvälle jo tässä vaiheessa. Nam. Ja nyt tehdään kaksi erilaista maustevaihtoehtoa. Näistä nimittäin toinen satsi on menossa tuonne Jonetsille. Terveisiä Jonets 63:lle. Hei! Ja toinen on sitten tulossa minulle. Ja Jonetsin kanssa tuossa oli puhetta, että niin hän haluaa sellaisen aika perusmauste seoksen, että ei kovin paljon turhia. Mitäpä sanot, Jonetsi, olisiko tässä suurin piirtein semmoinen sopiva määrä noin niinku maistijasta, se on puolisen kiloa valmista siivua. Jees, eli nyt pannaan tämä toinen kasa tuohon vähän sivummalle ja maustaminen tapahtuu näin. Ei pistetä milloinkaan liemiä, ne on ihan turhanpäiväisiä, koska lihahan kuuluu, sen pitäisi kuivua. Minkä takia sitä pitäisi kaastella sitten. Eli kuivamausteita. Lähdetäänpäs ihan liikenteeseen perusmausteilla. Grillimauste. Siitä otetaan semmoinen pohja. Noin. Ja tällä tavalla nostelemalla aina ympäri ja ympäri. Myllätään tässä leikkuulaavan päällä. Niin kauan, että se mauste on niin kuin ihan tasaisesti siellä joka puolella. Valkosipulijauhetta. Valkosipuli on aina mukava näissä hommissa. Ja taas sitten veivataan ja myllätään nämä ympäri ja ympäri. Kamera pikkusen aina tinkii vähän heilumaan, mutta sillä nyt ei voi mitään, kun mulla tämä telinepuoli on pikkusen niin kuin tämmönen
vajaavainen. Se on nimittäin tuollaisessa mikkiständissä tuo minun kuvauskalusto kiinni. Sitten sipulijauhetta vähän. Ja tästä väristä voi jo päätellä suurin piirtein kohta, että mikä on mausten määrä. Eli tästä voi jo nyt sanoa tässä vaiheessa se, että tuota grillimaustetta saa olla pikkusen enempi, koska ainut suola otetaan tästä grillimausteesta. Se ei tarvi kovin paljon suolasta, koska kysymyksessä on kuiva tuote. Tämä on tämmönen takomausteseos. Periaatteessa aika lähelle samaa kuin tuo grillimauste. Maistetaan. Yes. Se on hyvä. Sitten tämä toinen. Tästä tehdään sitten tulista. Joten aloitellaan chilimausteella. Tämä kaupan chilimausteseos on sitten semmonen, että joka tykkää chilin mausta, mutta ei tulisuudesta, niin se on semmoiselle sopiva, nimittäin potkua sinne ei ole yhtään. Se on ihmeellistä. Ihmeellistä tavaraa sen takia. Näin. Sitten pistetään grillausmaustetta. Noin. Ja sekaisin. Sitten mulla on tuossa semmonen pikku lisä. Mukava lisää vielä tähän. Äsken jauhoin tuosta kuivatusta chileistä pikkusen tämmöistä rouhetta ja koska nyt tästä on tarkoitus tehdä tulista, niin sitä sitten laitetaan kanssa ihan reilusti. Juu, myönnetään. Tykkään tulisesta. Ja nämä maustehommat, nämähän on siis aina ihan valinnaisia makuasioita. Niissä ei ole olemassa oikeita eikä vääriä. Se on ihan itse kukkii mitä haluaa vaan, niin sen mukaan sitten tehdään. Katsotaanpas miltä tämä vaikuttaa. Joo, on sinne jo pikkusen semmoista. Että vielä tulista on, mutta veivataan vähän aikaa. Tosiaan tämä chili, kuivattu chili, mistä minä tein tuota jauhetta, niin siinä oli suurin osa melkein tuota siementä, eli siellä siemenessähän se on se kutakuinkin se tulisin osa, ainakin monessa chilissä, että se siemenkota on se siemeninen, se ihan tulisin paikka, mutta tässä niin kuin näkyy, niin tuota siementä on nyt ympärissä aika paljon. Se on vaan mukava, niin sitten tulee semmonen pikkunen napakkuus siihen. Noin. Sitten pannaan taas valkosipulia. Sitä saa olla reilusti. Se aina näyttää niin paljolta, kun se ropsauttaa tuohon päälle tuommoiseksi kerrokseksi, mutta sitten kun se vei vaan sekaisin, että se on joka suikaleessa tasaisesti, niin eipä sinne sitten ollutkaan liian paljon.
Semmoinen on tuo ihmisen silmä, että se haluaa valehdella aina välillä. Noin. Ja sipulijauhetta. En tiedä, jos se Jonetsi tekisi vaikka testivideon noista jerkyistä sitten. Minä jos niistä testivideon teen, niin se on varma juttu, että se on vähintään 6/5, kun tämä on minulle sitä suurinta herkkua. Mutta on se mielenkiintoista nähdä, että mitä siitä Jonetsi tykkää. Ainakin tuttavia, mitä mulla on tätä maistellut, niin on olleet sitä mieltä, että taikka en tiedä, onko ne ollut mitään mieltä, mutta minä olen yleensä jäänyt vähän niin kuin ilman sitten itse. Olen kyllä hävinnyt tehokkaasti. Tällainen mausteseos muuten on hämmästyttävän hyvä väriaine. Kyllä näpit värjäytyy kivasti. Joo, tässäpä tämä alkas nyt olla. Eli näin. Tuossa on Jonetsin kasa ja tässä on minun kasa. Ja sittenpä seuraavassa videossa katsellaan, että miten niitä ripustellaan ja mihinkä. Näin.